Sankari! Niin. Mikä kännykkä on pöllitty? Meikä oli ladulla ja sillä aikaa joku oli vienyt se pukukopista. Tomiltapa oli viety lompakko housun taskusta pukukopista. Äläpä huoli. Minäpä hoidan tämän. Sun luuris on aika paska. No, kiitti vaan. Autopa. Kuule. Tästä saisit pikkusen paremman puhelimen. 20. Moro. Mitä? Sun pitäisi tarkistuttaa toi. Ei se ole niin paha, miltä se näyttää. Aa. Missä on mun kello? En tiedä. Jätit sä sen kentälle. Kannattaa kysyä talon mieltä. Sulle on tullut pakettikortti. Ai, kiva. Hei, Kultsu. Vähän vähemmän hampaita sitten ensi kerralla.
Kultsu. Kultsu. Hei, kultavieri. Missä sä oot? Piiho, huhu. Sinut sillä näin, viereesi jäin.